Moro! Se on Wild Friends. Mä pelaan tänään Action Forkin kanssa vähän Survival Gamesia. Noin. Niin, tää Survival Gamesia tänään pelataan ja joo. Joo, sillä tavalla voidaan nyt pelata tätä, että... Te varmaan nyt tiedätte mikä on Survival Games ja te varmaan nyt tiedätte mikä on Minecraft. Miksi ihmeessä on video puoli jotain 200 sekuntia aikaa? No niin. Me alkaa kohta. Ja voidaan aloittaa. Niin. Mä oon ihan paska äskeis, koska mä oon paskassa ja paskaa ja... Mä tuun häviämään tän aika nopeasti. Emeli voi vähän suojella. Emeli on vähän hyvä. Emeli on aika tuhma häkkeri. No ei nyt sentään. Joo. Että tällaista paskaa mä voisin tehdä. Sit siellä jotkut voisitte siellä kommenteissa niinku lahkeestonnista. Voi vähän tulla kommentoida, jos se tonnis paskaa. Et mä otan mielellään vaan saunlaikkei, homokommentteja, pornografisia kommentteja. Mä voin ottaa ihan mielellään vastaan tällaisia. Et voidaan kommentoida paskaa. Joo. Tähän mukaan se vähän. Pitää juosta! Oho, mä tupsahdin. Hiljaa. Ei koskaan mennä alkuun. Hei, mä löysin Osama Bin Ladenin. What the fuck? Tiedätkö se? Mäkin on aika paras. Aivan. Joo. Oho, sinnekö me mennään? Jos sä löydät jotain hyvää, niin ota se itsellesi. Äläkä anna koskaan mulle mitään. Voisitko sä please? Koska mä en tykkää siitä. Sitten sä annat mulle yhden voileivän. Saisimme yhden voileivän. Voiks mä please saada yhden voileivän? Voisimme please? Please voisimme. Pyydän nätisti, voisimme please. Mene sä ehikseen mennä mua pois. Mä jos... Voit pieni. Mä oon jo voittanut tää peli. Oho, täällä on 3 tiimiä. Oho, yhdellä on Stone Sword. Mä yrittää käden. Kato. Läimme. Ui, siellä on 2 tiimiä. Mä tykkään. Mitä saatanaa? En. No niin, annoin itselleni uuden elämän. Et mamma mia! Mulla on vielä 2 elämää käyttämättä, muuten tulee game over. Mario! Se voit olla Luigi. Tää konejade on mun edessä. Oha! Mistäs ne tupsahti? Missä on Osama Bin Laden? Tänne päin sitten.
Näet, Okei. tänne mun taaksepäin. Tänne mun taaksepäin. Kyllä. Seuraat se sitten. Kyllä. Koska se ei ole taas säännöllä. 2, 1. Nyt lähtee. Joo, juokse söplä. En näe. No näen tietty. Vähän kiusaan sua, sä oot niin rumius. Hei, katoin tuo varo drive. Drive yrittää ajaa, kun sillä on semmoinen drive rider. X Shadow Frog. Mitä? Onko sun miekkaa? Näetkö mun? Varjosammakko, missä olet? Täällä. Tuu tänne päin. Missä on varjosammakko? Täällä, kato taakse. Missä varjosammakko? Mitä Varjosammakko! Look at that ass. Look at that ass. Look at that ass. Look at that. Look at that. Look at that ass. Look at this ass. Look at this. Look at this. Look at this ass. Look at this ass. Mä annan itselleni. Mamma mia. Yksi elämä vielä. Yksi heti jäljellä. Niin, meidän sinne missä ei oo ketään muut, koska mä en jaksa enää kuolla. Mulla on vaan yksi elämä. Niin, mutta kun mulla on vaan yksi elämä. Joo, seuraan, ettei niin nopee. Tikkaitaa. Kyllä, mikä sininen talo? Se oli mulla chunkit liian pienellä. Mut siis mä seuraan sua. Mario! Mario Bros. Super Mario Bros. Super Mario Bros. No niin, Jamppu, suoja. Suoja. Kyllä. Mä tässä. Okei. Kyllä. Onko se keskusta? Mä oon Viemäri Jukka. Viemäri Jukka. Etkä sä vielä kuollu? Ai saatana. Please, älä lähe! Mitä vittu? Mä voin vielä pelastautua. Toi vittu. Noniin, se oli tässä. Joo, mun meni kaikki Mario-elämää. Sorry. Mario. Ai mamma mia, game over, browser. No niin. Kiitos. Ja se oli morjes. Se on liittynyt. Ja mä vastin polessa saatana. Kiitos. I will look for you. I will find you. And I will kill you.